Winter War 2019 karsinnan ensimmäisellä viikolla suoritetaan 2 lajia. Lajit 1 ja 2 tarjoaa Celsius. Laji 1 on 5 minuutin AMRAP, thrustereita sekä varpaat tankoon liikettä nousevilla toistomäärillä. Tämän jälkeen on 3 minuutin tauko. Lajissa 2 urheilijalla on 5 minuuttia aikaa hakea maksimipaino annettuun tankokompleksiin. Varpaat tankoon liikkeen ala-asennossa urheilijan käsivarsien tulee olla suorana ja kantapäiden täytyy käydä tangon pystylinjan takapuolella. Yläasennossa molempien jalkaterien pitää koskettaa tankoa yhtä aikaa käsien väliin. Thrusterissa urheilijan tulee käydä ensin täydessä kyykyssä tangon ollessa olkapäillä räkkiasennossa, jonka jälkeen tanko on tuotava suorille käsille vartalon yläpuolelle. Loppuasennossa urheilijan polvet, lonkat sekä kyynärpäät tulee olla ojennettuina. Skaalatussa sarjassa varpaat tankoon liike on korvattu jalkojen nostolla. Levytankokompleksi koostuu 1 rinnallevedosta, etukyykystä, 1 rinnallevedosta riipusta, etukyykystä sekä 1 ylöstyönnöstä. Molemmat rinnallevedot tulee tehdä täyden kyykyn kautta. Ylöstyönnön voi tehdä vauhtipunnerruksena, raakatyöntönä tai saksaamalla. Urheilija vastaa itse painojen lisäämisestä tankoon lajin aikana. Lajiohjeet ja kaikkien liikkeiden tarkemmat standardit sekä yleiseen että skaalattuun sarjaan löytyvät osoitteesta www.cfwinterwar.com.